Tuttu tarina mustasta autosta, jarruvaloista ja salaperäisestä miehestä, joka pissattaa koiraa puistossa. Onko tämä unelmien mies sitten tutustumisen arvoinen, selvinnee seuraavasta. Haavekuvia näkee Ami Aspelund. Hänen turvalliselta vaikuttava ihastuksensa kohde on Jens Holm. Amin fantasiameikit ovat lähtöisin Helena Lindgrenin pensseleistä. Yleisradion edustussävelmä on Kari Kuusamon ja Kaisu Liuhalan käsialaa. Fantasiaa. Kuka hän on ja mitä kieltä mahtaa puhua hän? Kuka hän on? Mua hänen toivoisin lähestyvän. Kuka hän on? Hän päiväkaudet koiraa kävelyttää. Kuka hän on? Ja minne hän häviää? Tää onko fantasiaa vai alkuihastuksen? Hän koiraa silittää ja minä katson kadehtien. Muiston äänetön onnen ristin sielua nää. Hän onko mulle pelkkää päiväunta kuvitelmaa? Tää onko fantasiaa vai juttu onneton vain? Hän mustaan auton nousee jälleen yksin jäädä mä sain. Jarrupalot kun näen, niin toivon taas jälleen. Hän että huomannut ois siivon naisen rakastuneen. Aika kulki kuin koske, kaikki ruostuu, niin koske. Huomien kaiku eiliseen. Kuka hän on ja mikä tähän puiston taas tuo? Mikä on syy hänne tälle lemmikilleen pöllyyden tuo? Kuka hän on, en sitä milloinkaan kai selville saa. Mitä on tää? Tää onko vain unelmaa? Tää onko fantasiaa vai alkuihastuksen? Tää onko fantasiaa vai alkuihastuksen? Hän voidaan silittää ja minä katson kadehtien. Puiston äänetön onnen ristin sielua nää. Hän onko mulle pelkkää päiväunta kuvitelmaa? Tää onko fantasiaa vai juttu onneton vain? Hän mustaan auton nousee jälleen yksin jäädä mä päin. Jarrupalot kun näen, niin toivon taas jälleen. Hän että huomannut ois vihdoin naisen.